kaksi Lahden Marjaa. Ja kun ne yhdistää, tulee pirtsakka. Nuorekas. Ihanainen. Raikas. Yllättävä. Jännittävä. Lempeä. Ja salaperäinen. Mutta ei liian imelä. Emmekä kuitenkaan ala teitä luoleskelemaan. Tämä muuten spontaani hassuttelija on Päivi. Ja tässä on ihana hössöttäjä Riitta. Mutta ei kai me tässä aleta päivittelemään. Ei kun menoksi. Elämä meillä on varsin tasapainossa. Ja vauhtia riittää. Ja äkkilähtöihinkin olemme tottuneet. Nyt. Ja yhteinen sävel meillä on löytynyt. Niin, ja yhteiset askeleet vie meidät vaikka maailmalle. Aivan. Sääräpari, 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 sääräpari,